Pääsponsorina erä- ja kalastusalan erikoisliike Kurre. Min Kota, se aito ja alkuperäinen vuodesta 1936. Humminbird, näe enemmän ja tarkemmin. Mercury, parasta perämoottoriosaamista. Tervetuloa Every Bike Countin 3. jaksoon ja toiseen kilpailupäivään. Ensimmäisenä päivänä kisattiin Big Five-formaatilla. Eli 5 pisimmän hauen yhteismittaa haettiin. Ensimmäisen päivän voiton ja 6 pistettä nappasi Gator yli 5 metrin tuloksella. Kakkospaikoista käytiin uskomattoman tiukkaa kisaa, kun Abu ja Rapala olivat sentilleen samassa tuloksessa. Tiebreaker oli isoin sokkokala ja se löytyy Rapalalta 2 sentin erolla, joten Rapala kakkoseksi ja Abu tippui 3. Joka kilpailupäivänä siis pisteet jaossa sijoituksen mukaan. Ja lopulta eniten pisteitä kerännyt joukkue voittaa Every Bike Countin mestaruuden. Ensimmäinen päivä oli siis Big Five-päivä ja haaste vaihtuu joka kilpailupäivänä. Toisena päivänä kisataan Big Fish-päivä. Joukkueiden pitää saada siis 1 kala perinteisin sokkomenetelmin ja 1 kala elektroniikkaa apuna käyttäen. Ja näiden 2 kalan yhteispituus siis ratkaisee päivän voiton. Nyt tarvitaan monipuolista osaamista ison hauen kalastuksessa. Ja paikkavalinnat tulevat olemaan mielenkiintoisia, kun iso kala pitää saada molemmissa kategorioissa ylös. Kerrataan kilpailun joukkueet. Team Shimano, Juha Penttilä sekä Pelle Seth. Team Daiwa, Matias Aho sekä Mikko Riekkinen. Team Gator, Mika Mujunen sekä Mikko Kukkonen. Team Abu Garcia, Antti Heinonen sekä Jani Karonen. Team Rapala, Aapo Kettunen sekä Ville Lohi. Team North Silver, Jani Haavisto sekä Tomi Tikkanen. Jaha Kukkonen, se olisi päivä 3. Juu. Nukuttu 4 tuntia. Vähän painaa kyllä silmissä, voin sanoa. Illalla kuultiin tuloksia ja ei se helppo päivä ollut kellään muullakaan noin tulosten valossa. Mä olin vähän yllättynyt, että me voitettiin tällä tuloksella, mutta tokihan se nyt oli ihan hyvä lappu. Olisin ehkä veikannut jotain 2. Joo, mäkin olisin veikannut 2. Mutta hyvä meille. Toi me otetaan. Toi kelpaa meille. Juu. Ja tänäänhän se on vähän helpompaa, kun se on 2 kalaa. No joo. Illalla Vaasa. Illalla Vaasa. Tänään on lyhyt päivä, että me ollaan täällä Kuopion lähistöllä, niin täältä ajaa jonkun matkaa Vaasaan. Niin joudutaan ehkä vähän jättää niin sanotusti päivä kesken. Lyhyempi päivä onkin. No. Jää varaa iltaa vaan. No, että ainakin se 2-3 tuntia jää nyt kalastusaikaa, mutta laskelmoitu riski. Meidän joukkueen menopeli on tänä vuonna tällainen North Silveri 615 Fissi. Varustettuna 200 heppasella Mercury Preo XL V8. Sitten meillä on vähän lisävarusteita täällä. Muutama matala veden ankkuri, Karvinin elektroniikka, Karvinin keulakonetta. Säilytystilat on aivan loistavat. Haavisto eksyy tonne säilytyslaatikoihin välillä. Se on niin kuin labyrintti, kun menee keulasta tonne alas johonkin pyörin, niin yhtäkkiä tuolta perästä ylös. Huomenna sä voisit mennä tonne keulaan. Niin voisin. Mutta onhan tää nyt niinku kalastusveneenä. Kalastusveneenä on se sitten heittokalastusta, mitä pääsääntöisesti tehdään, niin äärettömän vakaa vene, että pohjamuodossa esimerkiksi negatiiviset kulmat, mikä on nykyajan heittokalastusveneissä niin hyvin yleistä. Tehdään V-pohjaa, tuommoinen negatiivinen käytännössä kulma tai suora kulma
joka antaa sitä vakautta. Sitten on nousulistat, toki aika tuommoiset kulmikkaat, eli ne ei ole maailman pehmeimmät, mutta silloin se myöskin... Puree todella Joo, kova. se puree todella hyvin ja omalla tavalla suuntavakaa, että ei ole mikään vaappuvene. Toinen, mitä varmaan huomaatte, on se, että tähän on laitettu ihan normaali kolmilapainen Black Max-potkuri tälle reissulle sen takia, jos me tiedettiin, että tulee olemaan matalaa. Jokseenkin ei välttämättä tiedetty, että on ihan näinkin matalaa. Viimeiseen päälle kalastuspakettihan tää on. Tervetuloa jakso numero 3, kakkospäivä, ison kalan päivä. Tänään pitäisi Aapo kaivaa yksi laitteilla, tai virvelillähän se kala saadaan, mutta laitteilla saa etsiä. Ja yksi sitten perinteisin sokkojärjestelmin tuolta, eli 2 kalaa vaan. Yhteismitta ratkaisee. Ja Se on 2 kalaa vaan. meillä on aika hyvä Niiden iskupaikka. pitäisi olla isoja. Niin, kyllä. Niiden pitäisi olla isoja. Iskupaikkaa on. Eilen menikin yllättävän hyvin. Niin meni. Mä arvasin aika Toisen oikein. jakson jälkeen kyllä jäätiin odottamaan, että mikä se oikein on se tulos. Ja tiukille meni Apun kanssa tasapisteisiin ja Äijä klaaras. 103:lla 1 enemmän pisteitä kotiin. Jotenkin tästä on mun mielestä hyvä lähteä On. Ja sairaan sitten lisää. minä jo mietin jo vähän pidemmällekin tässä, kato sitä, että Katori on edelleen tosi vaarallinen. On. Ne on tänäänkin On. tosi vaarallisia, ne eilen otti täydet. Mut sitten taas niin kun huomisen päivän vaarallisin joukko oli taas sitten Nordsilveri. Mun mielestä Vaasan päivää on ehdoton suosikki Janin kotivedet. Näin se on. Niin se jäi vimoseksi, ei kun toisiksi viimeiseksi. Joo. Et ne on vaan 2 pinnaa. Et jos me nyt pystyttäis tänäänkin roikkuu tässä kakkossian tuntumassa, tai ehkä jopa keula, niin meillä olisi jotain saumaa. Niin. Koska Kyllä. huomenna me ollaan ihan arpakuutio. Se Me on voidaan ihan, saada 100 kalaa tai me saadaan 10. se ihan riippuu siitä, että toimiiko minuuspuun sinä päivänä. Jos se toimii, niin Näin on. sitten tulee määrää. Abu Garcia ei vaihda järveä toiseen päivään. Eilen he kalastivat enemmän iltasyöntiä, mutta tänään kaikkien pitää aloittaa jo aamusta, sillä illaksi on vielä joukkueiden ajettava Vaasaan. Tervetuloa Every Pike Counts jakso 3. Team Abu Garcia aloittelee tässä pikkuhiljaa kalastaa. Ollaan mestoilla. Ja keli on nyt semmonen, mistä mä tykkään. Eilen tuli puhuttu, että tällaiset järvet vaatii se auringon. Ja tää oli eilen siinä tosi kovas myrskys myllääntynyt tää vesi. Ja se on yön aikana, kun on ollut tyyntä, niin se on kirkastunut. Ja nyt me ollaan pelipaikoilla, aletaan suoraan tästä isokalan nurkasta ja ruvetaan tykittää. Tänään ei kaikki hauet ratkaise. Tänään pitää saada 2 isoa. 1 sokko heittämällä Kyllä. ja 1 livettämällä tai kaikuluotaimen avustuksella. Ja mikä on hulluinta, niin nyt huolestuttaa enemmän se livekala, kun eilen se livettäminen oli niin hankalaa, mutta Joo, mut nyt pitäisi olla normaalia, koska ei tuule. On, ja mä oon luonut taas muutama ihan hyvän kikka 3. Tuossa yksi kikka oli se, että sä ajoit tuohon ton väylän eilen. Piti vähän ruopata, että hei niin, että säkin pystyt kalastamaan, mutta ei mitään, sä aloitat spinnerbaitilla. Kyllä. Ja mä aloitan aina eilisellä ottipelillä single hook koukutetulla Sig Smashilla Berkeleyn tuotteella. Ja eiköhän me aloiteta. Aloitetaan. No niin, jakso 3. Nyt luodaan itselle ihan hillittömät paineet. Ollaan meikäläisen kotivesillä, Lapsuen vesillä. Täällä on tullut kalastettua aika paljon. Täältä on edelleen oma pituusenkka ja aika paljon muita hienoja kaloja. Musta tuntuu, että meille tulee aika makia päivä. Toivotaan, että kotiveet toimittaa nyt. Ei muuta kuin rock'n'rolli. Joo, nyt lähti spinneri siimanpäähän. Tää on se sama, joka toimi eilen. Ja tämän jälkeen sitten lähdetään kumilinjalle, jos tää ei lähde toimimaan. Mutta tää oli eilen niin tehokas, että pakko aloittaa samalla spinnerillä ja toivoa, että se toimii täälläkin. Nyt ainakin olosuhteet on tosi hyvät spinnerille, että on matalaa vettä, rikkonaista kaislaa ja vesi on tämmöistä humuksen värjäämään suhteellisen kirkasta, mutta kuitenkin ruskeeta. Niin. Veikkaisin, että olisi ihan toimiva kampe myös tänään. Jokihaukea kalastaessa kannattaa pikkusen ylimitoittaa kamppeita aina. Nytkin mulla on tässä about 100 grammaa painava kumi.
painoinen päivineen ja vapaa-ajalla heittää 200 grammaa. Koska kalat on voimakkaita ja ne pitää näin kilpailulla saa käskytettyä haaviin nopeasti sen kummempia ihmettelemättä. Vapaa mitä mä nyt käytän on meidän uutta Prorex X-sarjaa mallimerkinnältään Monsteri, 8,8 jalkaa pitkä, heittää 200 grammaa asti. Edullisemman pää haukikepakko ja about 100 € hintaluokkaa. Tosi pätevän tuntuinen kampe, mukavan kevyt heittää tällaista kevyempäkin viehettä, vaikka sitten riittää selkärankaa heittää aina 200 grammaa asti. Pitäisi tulla kauppoihin siihen mennessä, kun tätä videota katot. Käyköhän tsekkaamassa. Vakuuttava olosia vapoja. Ai että! Kello on 05.20. Team Nordsilver on jo vesillä. Nyt päästään vihdoin tänne meidän oletetulle ykkösjärvelle, mihinkä jätin eilen vähän tuulen takia paitsioon. Tästä on jonkin verran matkaa ja sitten vielä iltapäivällä Vaasaan. Ja säännöt kertoo, että meidän täytyy olla siellä vielä iltaseen mennessä. Kalastuksessa niin tuuli voi olla paras ystävä tai pahin vihollinen ja eilen se oli kyllä toden totta meidän pahin vihollinen, että 10-15 keskituuli ja puuskat päälle, niin se pakotti meidät tekemään ratkaisun, mikä ei oltaisi kyllä haluttu tehdä. Jouduttiin menemään ihan uusille alueille ja muutama puikko saatiin, mutta tänään ollaan tosiaan tässä meidän oletetulla ykkösalueella. Me tullaan meneen Oolin sokkona iso kalaa. Todella iso kalaa. Niitä on täällä. Voi olla, että tämä ihan ensimmäinen hetki tässä on pikkasen hiljasta vielä, koska nyt on oikeastaan vasta tunnin sisällä, 2 tunnin sisällä tyyntynyt. Koko yö on myrskynyt ja satanut, niin se on vellonut tämän veden vielä aika ruskeaksi, mutta se asettuu hyvin nopeasti. Se partikkeli, mitä siellä vedessä on, se laskeutuu sinne pohjasedimenttiin. Ja mä uskon, että 2 tunnin päästä niin meillä on selkeästi kirkkaampaa vettä ja silloin kun se kala kumminkin pääsääntöisesti näköaistinsa avulla saalistaa, niin me saadaan oikein hyvä päivä tästä ja kiirettä ei tarvitse tänään pitää. Meillä on tiettyjä oikeastaan 2 tai 3 pientä aluetta, pari ankkuria, mihinkä me uskotetaan kuin vuoreen ja niitä me tullaan hinkkaamaan. Että tänään nähdään haavistoa ja tikkasta parhaimmillaan, kun ei tarvi lähteä sekoilemaan. Tänään lähdetään hinkkaamaan. Se on meidän homma. Shimano kalasti ensimmäisen päivän merellä, mutta nyt on Juha ja Pelle siirtyneet myös sisävesiin. Welcome back everybody to Every Pike Counts. This is episode 3. Yesterday we sucked. Yep. Today is our comeback day. Yeah. Let's hope for it. Yes. Okay, let's go. Pieni tekninen ongelma. Toi meidän Blackboxin virtapiuhaa on pompannut tuosta irti. Niin siellä on ruotsalaismies poikittain veneessä täällä. Koittaa tehdä asialle jotain. Sitten jos se ei toimimaan, niin sitten ollaan kyllä kusessa. Mut ajatus oli se, että etsitään vähän tästä kalaa. Löydettiinkin tuosta sivuluotauksessa yksi hyvä kala ja lyötiin romut alas. Ja sitten huomattiin, että ei lähde päälle toi liveskope. Niin nyt tässä vähän sitten ihmetellään, että mitä tässä tehdään. Is it fixed? Yep. Good. Eli aloitellaan vähän livellä ja sitten mennään heittelemään. Tuossa riippuu nyt siitä, mitä tuloksia tulee tai tuleeko niitä, koska sitä ei tiedä tuleeko niitä. Niin kuin eilistä katso, niin ei niitä aina välttämättä tule. Mutta yritetään. Sokkokalaheittoa ajatellen, niin tää on kyllä aika paljon parempi kuin eilen. Eilen oli niin kova keli, että mä luulen, että se vaikutti aika paljon tuohon meidän sokkokalan heittämiseen, kun on matalia paikkoja, sitä me heitetään keskellä isoa selkää, niin ehkä se kala pakenee niiltä matalilta sitten vähän kauemmas, kun sen on vaikea pysyä yksinkertaisesti paikallaan tällaisessa kelissä. Tulta munille, että päästään pois täältä hyttyshelvetistä. On niin paljon itikoita, ei pysty. Ei pysty kukunen keskittynyt tähän. Joo, eli 2 metriä olisi tavoitteena. 2 haukea, 2 metriä. Mä sanoisin, että 205 on semmoinen todella realistinen tavoite tästä. Joo. Jos vähäkään homma natsaa ja kala on yhteistyökykyinen, niin ei 2 sinne 10 hujakoillekaan menee vaan on missään nimessä mahdottomuus. Ei varmasti oo. Kyllähän tässä iso kalaa on.
Padosta, kun oot niin pessitään just. Ei se nyt ihan pieni. Tässä on voimaa näissä jokipötkäleissä. Oi vitsi! Hyvä! Äijä on hyvä näihin aloituksiin. Kyllä. Heti aamusta hereillä. Jaha. Olikohan mulla hanskat jossain? Ne oli... Hei, tässä asat on lihava kala. Vuoden aikana. Huikea kala. Ensimmäisen päivän ihme toistuu. Jälleen Mikko Riekkinen nappaa päivän ensimmäisellä heitoilla metrisen hauen. Daiwan kalapaikka on sellainen, ettei live-elektroniikalla saa isoa hyötyä kalastamiseen, vaan normaali heittokalastus on tehokkaampaa. Matias ja Mikko siis laittavat anturin alas ja livet päälle, mutta jatkavat normaalia heittämistä ilman näytön tuijottamista. Joku 90 äijä, että toisen metristä. Elementti. Kyllä. Sori kirosanasta, mutta nyt oli kyllä suoraan sydämeen. 9. 8 vai 9? Onko 9 siinä? Just on 99. On selkeä 99. Ah, selkeä 99. Ei tää mennä metri millään. Loistavaa taktikointia. Sokkokalaan tämä ei olisi tuonut parannusta, mutta koska live-laitteet laitettiin alas, lasketaan tämä hauki tietysti livekalaksi, vaikkei kalaa näytetä bongattukaan. Ollaan meidän, niin kuin sanotaan, hotspotissa tässä järvessä ja eilen vietettiin täällä kanssa aikaa, mutta kun se tuuli oli kova, niin se osui silloin valitettavasti tähänkin ja se oli myllännyt täällä veden niin karheeksi, että se oli täynnä niin hiekkaa, että käsiä huljutteli siellä ja hiero käsiä yhteen, niin käsiä jäi hiekkaa. Siitä huolimatta me saatiin täältä, tai Jani sai niin kuin yhden komeen kalan, mutta ei tämä muuten toiminut lainkaan sillä tavalla, kuten kuuluisi. Sitten tuli muutama havainto pienemmästä kalasta siihen päälle. Ja no nyt on tuuli tyyntynyt ja se hiekka näyttää painuneen takaisin sinne pohjaan. Niin nyt uudella uskolla ja riemulla tässä mennään. Ja edellisellä kerralla, kun me oltiin täällä Kimpaskalassa vuosi sitten, niin silloin tästä tuli 3 metrin kalaa me saatiin sokko heittämällä. Ja niistä suurin oli 1,7 muistaakseni. Joo. Niin kokeillaan nyt semmoinen, tuolla losahti, hei näet, oli ihan kaukana, mistä sait sen eilen kalan. Tuossa äskenkin, äskenkin losahti tuossa, nyt vaikuttaa hyvältä, että tässä on happeningi heti alkuun, että kaksi hauen pintakäyntiä ollut, että kalat on tontilla ja ne on aktiivisia. Aika. Ja juuri tällä yksilöllä on tullut täältä metrin kala. I think it's facing down. How can it be? Check out the hooks. That was a tail grab. That's why I didn't maybe hold on to the armor joint, because they struck to the tail. But that you have like, I don't know. But it wasn't even in the hooks. No, it is what it is. Fuck me sideways. No, it just went down. Or not. No, is it a big one? That's why it didn't want to eat those big baits. So that's how you trick them. Bye bye. The others have been pikes, most likely. The long, small one is pikes. Yeah. But now we know. That was a system calibration. System calibration, yeah. The perch fisherman doing some small bait fishing. Can you put this there?
Ja mujulla vapa niijaa voimakkaasti. Nyt on iso kala kiinni. Häh? 11,68 haavin kanssa. Punnataan se haavin kanssa. Se olikin jättimäinen kuha. Lähes 10-kiloinen kuha on todella harvinainen saalis, mutta se ei tähän kilpailuun auta senttiäkään. Onkin. No hyvä hakke. Ainakin 70 senttinen. Vittu, tää toimii ku... No. Tää. No joo, no mitä taas sitten? On se 70 senttinen. No, se metrin kala. 89. No hyvä. Tossa on isompi kalainen tällainen. Semmonen. Takas kasvamaan. Rapala on luotaillut tuntematonta pikkujärveä koko päivän tuloksetta. Pelkkää pientä kuhaa. Eikä epäonni jää vain tähän. Veikö jättikala? Topsista. Mitä kävi? Virveli. Tuossa haavit jotenkin kiinni, kun nostin tälleen se räppäs niinku. Jaa. Ai että. Tää muuten Tomi pian lyö. Meinaatko? Au. Laitoin tollasen. Tuossa on Mikadon 18 senttinen MFT Roach. Valkoisen eli Bream värinä, mutta lisäsin vaan tollasen selkälipan siihen. Oikeastaan sille nyt ei ole mitään muuta virkaa kuin se, että se tuo sitä vähän lisävälkettä ja liikettä sinne veden alle. Tässä on erittäin sameata vettä edelleenkin ton myrskyn jäljiltä, niin saa sinne vähän värinää veden alle. Ja sitten se kyllä tasapainottaa myöskin, se pitää sen koko ajan oikeinpäin, että teen välillä aika nopeita kelauksia, niin monesti tämmöiset korkeaprofiiliset kumit, niin ne saattaa vähän keikahtaa. Niin tää pitää sen kumminkin niinku suhteellisen suorasti. Mitä vähemmän se keikkuu tällä tavalla, niin sitä vähemmän se ottaa tätä kasvillisuutta, kun sitä on tosi paljon täällä. Että monestihan halutaan enemmän liikettä moneen vieheeseen, mutta täällä melkein semmonen suora uintinen, aika rauhallinen viehe on parempi, koska kalastetaan kyllä tosi tiivissä ruovikossa. Kala? En minä tiedä. Mä voin sanoa sitten kun on kiinni. Mä huudan oikein ja lähdän kovaa. Mulla on tomppa idea. Domi Digganen. Mennään tuohon toiselle puolelle tyyneen ja rillataan vähän. Onko siellä mitään? Hei, meillä on kumminkin päivä vielä jäljellä. Jani! Onko meillä mitään syötävää tänään, hä? Onko sun vähän lähtenyt mopo käsistä? Tässä on jälkiruoka, tämmönen pieni naposteltava. Ei viitti ihan vattaa täyteen vetää jälkiruoalla, niin jaksaa syödä ruokaakin. Lähtö se hukkas. Kääntyy. Jotti. Ei! Oota. Pääskö se irti? Oli iso kala. Se oli iso kala. Pääskö se irti? Joo, mä otan sen uudestaan. Mä saan sen. Istu vaan. Tossa se on. Mä saan sen. Katsoit vapaa ainakin niin, jos siististi. Joo, oli hyvä kala. Istu vaan. No, mä oon valmiina tosta. Nopeita liikkeitä, Antti. On se metrikala. Katso, että mulla on koukku kunnossa. Kyllä se lyö.
Ei se kato koukkuja sirronut tässä. Toi on nyt se kala, mikä me tarvitaan. Niin joo, annetaan sille vähän aikaa. Jätetään se rauhaa. Se voi olla puolen tunnin päästä taas saalistuspuuhissa. Se oli semmonen kala, joka kävisi. Kalastus on hieno laji, etenkin hauen kalastus. Meillä on aika hyvä tilanne sinänsä, että meillä oli 2 metriä päivä vähimmäistavoite. Me ollaan siitä sentin päästä. Meillä on aika paineeton tila. Nyt voi niinku painetta kokeilla asioita, kokeilla paikkoja. Ei ole mitään semmoista apinasukusta eläintä istumassa hartioiden päällä. Tää on aika siistiä. Keli on hyvä, olosuhteet on tosi hyvät. Meillä on tosi kovat odotukset tähän, että me kairataan yksi oikeasti iso kala vielä tähän päivään. Näyttää aika hyvältä toi pätkä, kun virta tulee tuohon kärkeen ja sitten tosta menee tommonen virran sivu tonne päin, näkyy kun tyyntyy oikein muuttuu toi aallokko tossa, että siinä on vähän seisovampaa vettä, niin tosta virran reunasta, jos ei kalaa tuu, niin on aika ihme. Vähän jää vajaaksi heitot vielä. Ei tää on spinneri lentää vastatuuleen tarpeeksi. On varma kalan paikka kyllä. Tai jos mä olisin kala, niin mä olisin tossa. Se olisi köllitellä ihan rauhassa, ei tarvii edes potkia vasta virtaa. Ruuat menis ohi. Olisiko susi noutopöytä siitä? No niin. Pikkuhiljaa löydetään taas kalaa paikoille. Kyllä. Tää ei meidän korttia vielä parana, mutta hieno ja äkäinen kaverihan tämäkin on. Ei muuta kuin koukku irti ja takaisin kasvamaan. Hienot on värit näissä. Tällaiset kullahohtoiset. Noin. Kela vähän. Kela. Kiitä. Stop. Kelaa vaan tasaisen ylös. Ei reagoinut. Meni aika läheltä. Kelaa vaan pois. Ennenkin oli kuhi, tuli taas 2. Ennenkin oli kuhia. Rapalan Onni ei ota kääntyäkseen. Tehdään silleen, laitetaan luotain päälle, heitetään toi reuna tosta ja sitten lähdetään kruisailemaan. Sitä oikeesti luottaamaan. Joo. Vahvistuu vähän Antti käsitys siitä, että tossa oli niitä, esimerkiksi muutama päivä sitten oli todella kylmää ja mä vähän mietin, että onko se ajanut täältä ihan matalista niitä isoja haukia vähän ulommas ja Lahtien edustoille. Ja kyllä nyt alkaa olla kohta sen verran otantaa. Toki niitä varmasti on täällä, mutta ei ole siinä määrin kun toivottiin. Ja mä uskon, että jos tää keli jatkuu tämmöisenä ja paistaa kirkkaalta taivaalta aurinko, niin iltapäivällä täällä on vähän toisenlainen meininki, jos toi vesi lämpenee muutama asteen. Ja mä uskon, että se ainakin jonkin verran lämpenee, kun se on sen verran tummaa, niin kyllä siihen se lämpö tarttuu, jos se myllää enää. Kyllä. Joo, se oli kala. Ihan nätti kisa. Vetää jarruu. On vihainen. Aika nätti kisakala. Yes! Yes! Se on isompi kuin eilinen. Antti, hoitelet sitä tätä? Irrotan, niin mä otan pari heittoa tässä nopea. Käännetään se toiselle puolelle. Joo, nyt se käännettyy se. Sieltä se spinneri mies taas tulee ja tekee. Ota se vaikka anturi kokonaan pois siitä. Jälleen kerran punapää. Bögle, sillä spinnerbaitti. Tää eilen purtiin niin rikki, että mä en ilolla uskota enää kalastaa. Mä hitsasin ja liimasin tän läjää ja se kannatti. Nyt on taas haavissa kala, joka on potentiaalisesti yli metrin. Että nyt ruvetaan mittaan, mutta Bögle, silla, spinnerbait. Jännityksen kohta aina kun mä laitan mittalaudan vettä. Joo, aika hieno. Hieno, että rivetettiin eka tää Lahden edusta. Nähtiin heinänlaidassa tosi iso hauki, mikä paineli tänne heinän sisään. Ja sen saattelemana sitten ruvettiin heittää tätä kahteen. Ja ei mennyt kauaakaan, niin Aatti sai 1,4 m. Komea spinnerbait-kala jälleen Heinoselle.
Vaikka kala tuli lopulta perinteisellä heittokalastuksella, oltiin se aikaisemmin havaittu luotaimilla ja heittojen aikana näytöt olivat päällä, joten lasketaan kala tietysti vain live-kategoriaan. Nyt siirryttiin tämmöiseen saarten taakse piiloon tänne. Tässä oli vähän beittiä pomppimassa ja 6 metriä vettä ja kiva tämmönen saaren väli tossa, jos vähän tulisi jotain virtausta tai jotain, mikä toisi vähän enemmän tätä beittiä tänne. Mutta katsotaan nyt. Hankalaa on ollut, kaikki kalat on ollut aika pohjassa ja yllättäen hankalaa. Meillä on aika usein aika hankalaa. Sellaista se on välillä. Yes, you know guys, we're struggling. You can see it's no wind at all. Yesterday we were complaining about the wind, but today we have no wind at all. It's a little bit tricky, but we have been fishing now for like half an hour in the blind with no live scope in the water. Fish a little bit more shallow. And now we're moving out to the outside of that island, and we have a little bit deeper water here again. So we're still gonna. Every time you don't need the live, you can fish like you did for some years ago. You just casting and casting. Cover a lot of water with your baits, and see if we can find some active. And actually here we can see bait fish, so pike will be in this area. We just need to get the one that is active and willing to eat. Yeah, so it's looked good. Just have faith and keep both feet in the not in the water, in the boat. Okay, let's go. Let's go grab one. Kala enää missä. Toi on kössi. No tulihan se siihen. No eikö? No mistä sen tietää vielä? Katsotaan kohta sitä. Onks aika pitkä kuha kyllä? Kuha. Se on 110 kuha vittu. Noin. Nyt pannaan tuo ankkuri. Se on siellä kello 1 jossain. Tossa. Ei se on tuolla. Siellä jossain. Siellä. No. Ottaisiko tuo? Toi vois nyt olla hyvä. Vois olla hyvä hakke nyt. Se on pää varmaan tossa. Niin on, mutta mä uitan nyt sillä. Lyös vielä mä laskin se -2 se automatiikan, niin lyös se siihen plussalle. Tai siihen mikä se on 0. Niin. No kyllä se. Tulee keilo. Tulee. Nyt on 4-5. Tulee. Tulee. Se voi olla se mitä haet. Se voisi olla. Toi voidaan mittaa jo. Oliks kuha? Hyvä kössi. Joka kerta se mun väitettävästä kuha. Juo se energiaomaa se keulassa. Se on paha, kun ei ole luottoa näköjään. Siihen löi. 4-5 catfish. 107. Tääkin näytti todella isolta tossa. Niin. Gator tuttuun tapaan nappaa ison hauen jaksoon. 107 senttiä pituutta ja hyvä pohja kortille. Seuraavaksi hyvä sokkokala vierelle ja Gator on taas vahvoilla tähän päivään. Rapalalla ei livetys toimi. Kaloja ei järvestä löydy, ainakaan aktiivisia. Joo, kyllä tässä nyt joudutaan tekemään hetkellinen suunnitelman muutos ja käydä
kokeilee ihan perinteistä tyyliä, et ei löytynyt nyt tuo muuta kuin kuhia, niin ainakaan tähän hätään. Lähdetään kokeilemaan perinteisin menetelmin. Ei ottanut paikkoheittoon se kala uudestaan. Ei muuta kuin uutta. Veikka, että tällä väylällä on muutama muukin kala. Vaikka meillä on mullakin on suuri osa ajasta, kun heittelin, niin jopa vähän ylimitoitetut kamppeen ja uistiminen, niin ei ole yhtään ylimitoitettu siihen, että tuolta kun semmonen 10 kiloinen jäsähtää kiinni. Niin. Törkeä hienon näköistä. Molemmin puolin menee tommoset kortteet. Keskellä vähän syvempää. Hauki on tuntunut tänään viihtyvän vähän paremmin tässä. Pikkusen miedommassa virrassa, niin nyt ollaan pelipaikoilla. Matias ottaa haukia ja mä otan tältä puolelta sitten kanssa. Kattokaa kuinka paljon voimaa on näin pienessä kalassa. Ihan uskomatonta. Noin. Hetkeksi tähän veneen vierelle viihdeellä koukku pois. North Silverillä oli todella vaikea ensimmäinen päivä. Nyt olosuhteet ovat paremmat ja odotukset korkealla. Silti hankalaa on edelleen. Pian 15 tuntia, 14 tuntia vähän rapiat, niin 3 pientä kurkkuu eilen P-paikoilta. Nyt ollaan hakattu A-paikkoja. Ei oo evääkään näkynyt. Ei tärppiä, ei mitään. Tuuli on vähän tyyntynyt kyllä, edelleen se nyt vähän, mutta siihen nyt... Niin, loistavat olosuhteet on. Joo, sen taakse nyt ei saa lähteä, että eilen se oli kyllä ihan pätevä syy, mutta tänään ei ole kyllä olosuhteissakaan ollut mitään valittamista. Mut onhan meillä positiivista tässä on tietenkin se, että on 2 kalan päivä edelleen, että nehän voi vetää viimeiseen puoleen tuntiin. Säästetäänkö sinne? Säästetään sinne, käydään syömässä nyt ja pidetään katsojia jännityksessä. Me ollaan ennenkin tikkasenkaan näitä formaatteja tehty, niin kyllä se vähän niin kuin loppua kohde on aina lämmennyt, että ei me niin kuin aloiteta hirveän kovaa. Me ei olla 100 metrin sprinttereitä, se ei varmaan näkyy noin niin kuin ulospäinkin. Että... Pihät se, joo. Mutta maratonareita ollaan sen sijaan, se kyllä näkyy ulospäin. Että... Ja irti. No. How can it be? The hooks are not even released. How can it be? The 4th of today. No, 3rd. I got a nice strike and everything. This is a good color, you know. They strike. Oh yeah. The color that get them in the boat. No, this is not the one, but you get strikes. I don't know. I actually don't know either. Joo. Otetaan tästä yksi uusi setti käyttöön, kun tuntuu nyt, että ei pysy millään nyt noissa, niin otetaan tämmönen Shimano Yase LTD 60-80 grammanen swimbaittivapa, mikä on todella nopea toiminnaltaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Siinä on kiinni tämmönen 300 tranksi. Power Pro siimuilla totta kai. Laitetaan siihen jotain kivaa kiinni. Taidaan laittaa tuon saksavärin ihan sen takia, että Pelle ei ole siitä tykännyt. Se väittää, että se värissä vika, mutta taidaan laittaa se saman siihen kiinni, niin päästään neppailemaan sillä sitten. Nice, joo. I don't know if that's a fish or if it's... That's a fish. That's a good fish. It's a good one. Yeah. Don't lose. It's almost here. Oi! At last! With LTD Pro.
kill. That wasn't easy. Oh, We managed. finally. Somebody that reacted. So close you, right? Huh? You were so close on it. Yeah, I think so. All the fish that I took when we were fishing with live scope, we need to come super close to them. If we are a little bit like, as you do, sometimes you fish over them a little bit and they react. You really need to come close to this fish. But it's not a monster, but we take this any day because super tough day for us. 90. 90. 90. Cool. Vihdoin saatiin yksi kala ylös. 90 tuli. Pannaan kaveri jatkaa matkaa. Hienon värinen hauki. Joo, vaihdoin tosissaan vähän tämmöiseen krispimpään vapaa. Tietenkin tuntuu, että ne ei oikein tuntunut pysyvän tommosissa medium action vavoissa. Et nyt on niinku ekstra nopea vapaa. Et pikkusen pidempi. Et jotenkin nyt tuntuu, että en tiedä, ei vaan onnistunut noilla, niin piti vaihtaa. Et joskus se vaihtaminenkin auttaa näissä välineissä. Huhhuh, olihan työvoittaa. Peliliikkeitä tarvitaan kohta. Ota vikaheiton nyt. Ehkä me vaihdetaan nyt erilaiseen paikkaan. Me vaihdetaan taktiikkaa kyllä. Tuu lähdetään kans tonne kaivaan jos. Laitetaan oikein semmoinen turvakala eteen. Joo. Katas takamonttu livellä, jos se on syöttiin ja haukea, niin laitetaan kamat kiinni ja heittää sinne ankkurissa. Sä voi kerää kalaa, se on siellä. Joo. Se voi olla, että keli oli niin kova eilen, ne ei vielä tullut takas pateen. Niin on. Tai sitten ne ei vaan ole aktiivisia. Nostetaan romut ylös ja vaihdetaan taktiikkaa. Mennään tonne toiseen päätyyn ja siellä on ollut... Tai sieltä saatiin eilen muutama kala ja siellä on ehkä... Se eilinen tuuli ei vaikuta tonne niin paljon. Ja siellä on muutama monttu, mitkä ehkä... Tai siellä on yksi monttu, mikä on suojassa. Lähdetään hakemaan semmonen turvakala nyt, se heittokala. Kunhan nyt saadaan korttiin kala, niin se nyt helpottaa jo sitten. Ja siitä sitten koitetaan parantaa. Niin. Joo. Se monttu, eikö se ole tossa vasemmalla? Eikö se ole tossa? Sehän menee vähän tälle. Okei. Mut se syvempi on tossa vasurissa. Ja se tosta tulee se hetki. Tähäks tää on mennyt? Valitettavasti. Tähäks tää on meidän tiimi mennyt tähän? Valitettavasti. Hinkataan tätä karvaa tässä. Ei se mitään. Otetaan 7 metrinen. Joo, se on ollut tossa. Kuka se sanoi, että se siinä on? Ei. Onko 60? Ei oo. Häh? Ei ole. Heitä se hohtimet irti. Ei tää ihan olla. Rajo se on. Ei oo edes rajoilla. Häh? Ei oo edes rajoilla. Se rajoitti melu. 46 senttiä. Ois parempi. Aikamoinen piripä. Kyllä joku sentti. Se löi läheltä. Se löi niin läheltä, että meinas muisee mennä kaakarit vaihtamaan. Pysy ihan paikoilla. Se 69. None. 69. 69. Ais. Onneksi täällä on syvä. Sitten on aika viimeisen kerran jakaa tuloksia kisaajien kesken.
No niin, se on Team Rapala. Täältä kellutaan tummalla kuhasella järvellä tuloksella 0. Team North Silver kellutaan kalattomalla järvellä, tulos 0. Terve. Blind kala 0, live kala 90. Abu. Meillä on 1,4 m. No niin, Team Gator. Livekala 107, Sokko 96. Anteeksi, Sokko 69. Eli 176 on totaali. Sokkokala 100, livekala 99. It's not over. No, and we can absolutely. We need a good fish on blind. Yes. We can get it in this lake. Yes, and we do it. And, I think we need to do it in 5 meters water. We need to find some Yeah, we bait can do fish. it in Yeah, we 6, can do it. 7 meters. Yeah, we can do it. You But know- that's the fish we need. Yeah. If we get the nice fish blind, yeah. then we can try to approve our live fish. Exactly. Yeah. Siis se onhan siellä ihmiset saanut kaloja, hienojakin kaloja, oli metri jotain isoin ja sitten oli 104 ja sitten 90 ja bla bla. Meillähän on aivan katastrofaalisen huonoa kalastusta, mutta niin tuntuu olevan monella muullakin. Ja positiivista tässä on se, että siinä vaiheessa jos syönti alkaa, niin kyllä me oikeassa paikassa ollaan, että sitten tommoset metrikalat. Tuntuu, että kun syönti alkaa, niin me ollaan myös vaan. Se voi hyvin olla, että joo, että ollaan myöhässä, mutta jos saadaan edes pieni orastava syönti tuossa parin tunnin sisään, niin mä uskon, että 2 metrikalaa niin on ihan tehtävissä ja enemmänkin, koska niitä täällä on. Ai, tästä pidetään kiinni. Se on niinku, oliko toinen 3. jakso ja 3. jakso oli siinä ja tässä kohti me johdettaan. kyllä. Tästä on todella hyvä lähteä lounastauolle ja iltapäivä. Niin on. Hyvä me. Lähdetään. Yes. No semmosta se nyt oli melkein mitä arvelikin ja pelkäs. Näin on. Alligaattorit. Tai niillä oli hyvä livekala. Sokkokala niillä ei ollut. Ei ollut. Kaivalla oli molemmat hyviä. Joo. Hyviä kaloja. Super pumped. Okay, this was the end of episode 3. We're gonna be back in episode 4 of Every Bite Counts, and we're gonna kick some ass. Tästä eteenpäin kilpailijat eivät tiedä toistensa tuloksia, vaan he näkevät meidän muidenkin katsojien kanssa samaan tahtiin tulevilta jaksoilta parannukset ja mahdolliset muutokset tulostaululla. Big Fish-päivän viimeinen osio ensi viikolla. Viimeisellä heitolla. In the morning I had a good friend that told me like, oh, it will be a good day, no wind, no rain. And the friends standing here. Tähän ne menee nimellä kitarasoloitto. Oi vittu!